Morjesta! Kevät keikkuvin tulevi, eikö sitä sillä lailla riukata sanaa? Linnut laulaa, aurinko nyt ei tänään paista ja ihan mahdotonta räntäsadettakin luvattu, mutta ja isommat pakkaset taitaa olla takanapäin ja eiköhän on niinku aika aloitella kevään sahuita. Tässä olisi tämmönen lehtikuusitukki, tehdään tästä läpisahattua, aika paksua. Ja sirkelisahallakin sahataan, mutta meidän tarvitsisi se koota ensiksi, kun ja se pöydän syöttömekanismi vähän otti itteensä, niin täytyy se miettiä kuntoon. Mutta anyway, hei, nyt pistään terä pyörimään ja otetaan se piilotettu kuuluisa puru tuolta pois. Ruvetaan sahaamaan. Se on nämä roikat, millä tää saha on kytketty, niin kun ne on jonkun aikaa seisoskellut, niin mä oon riukannut näihin pikkusen laittaa kontaktispreitä. Niin ei toi kosteus sitten haittaa. En tiedä onko sitä hyötyä, mutta näin mä oon tehnyt. Siitä me lähdetään. Kattokaas, kun siinä on hiekkaa. Johonkin maahan on puu osunut. Onko kaadettaessa, kuljetettaessa vai täällä sahalla siirrettäessä? Anyway, toi riittää, että terä on tylsä. Nyt kannattaa sitten, kun ei tässä oikein muita vermeitä on, niin lykätään tota sahaa tosta vähän pois edestä. Ja otetaan sitä kuorimaräyrällä suurimmat pois. Noin. Nyt on jo paljon parempi.
Siinä oli meikäläisen osalta kevään ensimmäisen tukin sahu. Hänen lehtikuusipölli. Täällä on läskipuussa on vähän sinistä, mutta kattokaas kyllä tää keskustani. Tää pihkainen keskustani, ne on ihan vallan mahdottoman hienoa. Tämähän on semmonen puulaji vissiin, että tää kestää vaikka mitä pahaa maailmaa vastaan. Mutta yhtä kaikki, siinä vähän vannesaha temppuili. Poltti mahdoton sulakkeita pari kappaletta mutta kyllä se sen jälkeen rupesi taas pelaamaan eikä tarvinnut edes vettä laittaa, meni nätisti. Meinaan tohon terälle syöttää. Mutta tää keli, niin en mä nyt tiedä, onko tääkään niin kaksista. Täytyy vähän kitistä meinaan, kun rentää tulee taivaan täyreltä ja on tumput märkänä ja on hattu märkänä ja on selkä märkänä ja on vielä housukin, niin mä taidan nyt mennä kotia koppaan maata ja jatkuu viikolla, mutta kyllä tästä nyt nämä sahut rupeaa kuulkaa hissukseen teitin kanssa ne suttaantumaan. On morjesta.